tämä oli hyvin kummallinen tontti, koska se on niinku semmoinen jäämäpala, joka oikeastaan Helsingin ruutukaavassa niin se ei ollut tavallaan tontti ollenkaan, mutta siitä oli kuitenkin sitten tehty asuintontti, eli siinä oli kantakaupungissa tämmöisiä niinku, vähän kuin vapaasti seisovia talomassoja. Ja ehkä kaikkein isoin ongelma siinä oli se, että siinä oli maanalainen parkki, joka piti tunkea sinne alle. Se oli niinku semmoinen arkinen ongelma, joka kuitenkin niinku vei paljon aikaa ja oli niinku muokkasi osittain sitä ratkaisuakin jonkin verran. Tämä oli semmoista vähän niin kuin, sanoisiko tietyllä tavalla kellosepän hommaa tai sellaista, koska se oli niin ahdas ja niin niinku rajoitettu monella tapaa, vaikka se sitten lopputuloksena näyttää semmoisilta niin kuin vapailta veistoksilta ne talot. Se oli oikeastaan aika raakaa työtä hyvin pitkälle alusta loppuun. Sellaisen se sovittaminen ja hinkkaaminen, sanotaan suoraan hinkkaaminen sille paikalle. Sitten oli tämä Baana tietysti, kun sehän on Baanan varressa. Ja siellä oli semmoinen niin kuin ajatus, että pitää jotenkin liittyä siihen Baanaan, mutta sitten me liityttiin aika radikaalilla tavalla, että me saatiin sinne ihan semmoinen niin kuin Baanan tasossa oleva pieni pihalämpäre, joka on niin kuin maanvaraista pihaa, ja se oli ehkä semmoinen vähän niin kuin odottamatonkin, että sitä ei ollut kaavoittajakaan osannut ajatella, että paikka me voitaisiin tehdä oikealle puulle. Niin, mutta se on tärkeää aina, kun näitä kansipihoja tehdään, että jossakin on semmoinenkin paikka. Asemakaavassahan oli kyllä määritelty, että se on kaksi massaa ja niiden massojen se taitteinen muotokin oli määrätty ja lapekaton harjan suuntakin oli määrätty. Mutta siinä oli niinku sellainen, että sit siitä kuitenkin tuli aika erinäköinen kuin mitä se kaavan viitesuunnitelma oli ollut, koska se viitesuunnitelma oli olettanut, että ne lappeet on hirveän jyrkät, että siitä olisi tullut semmoisia niinku, vähän kuin se viereisen Marian sairaalan päätyarkkitehtuuria, mutta meillähän ei sinne alle mahtunut, niin jyrkkien lappeiden alle ei mahtunut riittävää määrää kerroksia. Siitä tuli toisenlainen, mutta et mun mielestä se kyllä niin kun oikeastaan voi olla, että se oli vain hyvä, koska nyt ne on niin kun solakammanoloisia ne talot ja näin. Ja sitten oli tietysti semmoinen ajatus, että kun ne on semmoisia veistoksellisia, niin sitten piti saada kaikki parvekkeet vietyä sinne massan sisään, että siinä ei voi olla sellaisia ulos tulevia mitään semmoisia. En missään nimessä halunnut sellaisia parvekebokseja, joita nyt viime vuosina on niin kuin joka paikkaan tehty semmoisia riippuvia, että kaikki sinne sisään. No se oli yksi semmoinen, että se olisi niin kuin rapattu yksiaineinen talo. Ja sitten mietittiin, että miten vielä voitaisiin korostaa sitä semmoista muodon puhtautta, että siinä ei olisi mitään sälää siinä talossa. Niin mä kehitin siihen semmoisen ikkuna-aiheen, joka ikään kuin komppaa sen talon niitä kubistisia muotoja, että siinä on semmoinen vino-viisto reikäpelti, joka on sama väristä kuin julkisivu muutenkin, semmoista vaaleaa, että se tekee siihen sellaista voimakasta reliefiä siihen julkisivuun, joka on niin kuin yhtä sen talon muun muotokielen kanssa. Et siinä yritettiin saada semmoinen, niin kuin, semmoista mahdollisimman yksiaineisen näköiset kappaleet niistä taloista. Se on niitä ainoita paikkoja mun mielestä niin kuin Helsingissä. Mulle äkkiä tuli mieleen tuossa kantakaupungin niin kuin ruutukaavassa, että missä olisi toinen tuommoinen paikka, missä yhtäkkiä onkin asuintaloja niin kuin tämmöisenä vapaina kappaleina. Mut kyllä se siinä mun mielestä se olisi ihan pitkän akselin päässä, että sitten niin kuin tosiaan sinne kallioin eduskuntatalolle päin. Et musta se näyttää aika hyvältä se talo sieltä, kun tullaan Runebergin kadun siihen kulmaan. Ja katsotaan sieltä päin, niin se on aika vaikuttavan näköinen siitä. Sitten se on taas sinne niin kuin tuonne Jätkäsaareen päin, niin se Baanan akselissa aika hienosti se paikka. Et kyllä siinä selvästi talojen paikka on ollut, vaikkei sitä ihan ensin niin kuin huomaisi. Ja se on oikeastaan paikka, jossa eteläinen ja pohjoinen rautatiekatu tavallaan haarautuu, erottuu, niin tämä tavallaan jatkaa tavallaan sitä eteläisen rautatiekadun linjaa, vaikka itse katu tavallaan katoaa alta. Ja tämä rakennusten linja jatkuu tässä kohdassa, että se sitoutuu sillä tavalla niillä muutamilla taitteilla sitten tähän
tähän eteläisempään puoleen? Siinä oli semmoinen tilaohjelma, kun sehän on eläkevakuutusyhtiön tämmöinen niin kuin seniorivuokra-asuntoja. Eli piti saada suhteellisen pieniä asuntoja. Ne on kuitenkin tämmöisiä lamellitalomassoja. Että siihen piti tehdä niin kuin sitten porrashuoneita suhteellisen paljon, jotta saatiin niitä pieniä asuntoja. Mutta se onnistui kuitenkin aika hyvin, että siellä on semmoisiakin tilaihmeitä, että siellä on tämmöinen alle 54 läpirungon kaksio, joita ei mun mielestä uustuotannossa juurikaan ollut, että niitä on tuolla Vallilan työläiskortteleissa kyllä, mutta ei sitten enää myöhemmin. No tietysti just tämä näkymät ja päivän valo eri suuntiin on tärkeää, ja sitten semmoinen, varsinkin kun vuokra-asuntoja tehdään, niin tilaekonomia, että saa niin kuin väljän tuntuista, mutta vähillä neliöillä, että se on ihmisille edullista sit myös asua. Ja se on oikeastaan sitä asunnon sisääntulostakin. Siitä sisääntulosta, joo. Ei ole sellaisia niin sanottuja saapasplaaneja, joissa on pitkä matka sieltä ovelta sinne ensimmäiseen väliään tilaan, vaan mahdollisimman nopeasti. Niin, että sitä avautuu myös näkymä, ja sitten ei tule tosiaan niin kuin liikennetiloja kauheasti semmoisia, mitä ei voi mihinkään muuhun käyttää kuin vaan niin kuin kulkemiseen. Ja näin, että aika yksinkertaisia asioita ne on, että mielestäni näkymät ja päivänvalo on ehkä niin kuin semmoiset ihan A ja O. Semmoinen suurin oivallus oli se, että siinä oli niin kuin asemakaavan oletus siitä, että mistä sinne parkkihalliin pitää ajaa, oli väärä. Ja sitten me ratkaistiin se aivan toisin, ja se niin kuin auttoi sit just siihen, että sit siihen saatiinkin ne hyvät asunnot ja ne hyvät läpimenevät porrashuoneet ja kaikki tämä, koska me siirrettiin se toiseen paikkaan. Tulee intuitiivista ajattelua tietysti, ja sitä on, mä oon ainakin oppinut, että sitä on syytä kuunnella aika tarkkaan, että kannattaa mennä sen perään, että jos tulee joku sellainen vahva ajatus, vaikka se ensin tuntuisi hullultakin, niin se voi olla hyvä. Mutta sitten on tietysti ihan vaan silkkaa logiikkaa, että, ja ongelman ratkaisua myöskin, että pitää vaan niin kuin käydä niitä polkuja ja katsoa, että miten tässä tehdään. Tietysti tunnistaa, että onko se ongelma, jota ratkaisee, onko se asiakkaan ongelma, onko se tilaajan ongelma, onko se rakennuksen ongelma vai onko se itse luotu ongelma. Ja itse luodut ongelmat ovat joskus liittyvät siihen omaan ideaan, sen läpiviemiseen myöskin, ja sitten ne parhaimmillaan tukee sitä isompaa tavoitetta. Ihmisillähän on yleensä kova tarve, niin kuin tässä meidän ammatissakin, niin kuin kuitenkin edetä jollain lailla suoraviivaisesti, että musta joskus tuntuu toimistolla, että mä hermostutan ihmiset sillä, että mä kyseenalaistan niitä ajatuksia niin kuin joka käänteessä. Omiakin niin, että kun sä sanoit eilen, että se on niin, mutta se oli eilen, että mä oon miettinyt, että kannattaisi katsoa tämä toinenkin juttu, niin että sitä täytyy aika väsymättömästi kuitenkin tehdä, että jossain vaiheessa tietysti tulee aikaresurssit ja muut resurssit vastaan, mutta kyllä se on mun mielestä hyvien ratkaisujen ja luovuuden takana, ettei ei luovuta liian helposti eikä niin kuin jätä tavallaan ajattelua kesken.